Puhuttaisiko vähän pihveistä? Pihvit tuntuu olevan suurimpia mysteereitä ihmiskunnalle, koska multa kysytään tosi usein pihveistä, että no miten siitä saa hyvän, miksi on sitkeetä, miksei siihen tuu väriä, mikä on oikea kypsyysaste, miten se maustetaan, kuuluuko se ottaa huoneen lämpöä. Joten käydään nämä kaikki hommat nyt läpi, aivan yksi askel kerrallaan. Yleisempiä pihvilihoja on sisäfile ja ulkofile. Jos tykkäät lihan todella pehmeitä ja varmasti aivan satavarma mureaa, niin silloin valitsee sisäfileen. Se on melkein lusikalla syötävän pehmeitä. Ulkofile taas on napakampaa lihasta. Eli ei kannata ostaa ulkofilettä ja ajatella, että se on sisäfile, koska ne on eri lihaa. Mun mielestä ulkofile on jopa hieman maukkaampaa usein, mutta se on myös kiinteämpää. Eli vähän vaatii purutuntumaa hampaata. Sisäfile taas, jos tekee jonkun tuhdin soosin kanssa, vaikka pippurisoosin kanssa, niin sisäfile on ihan ehdoton valinta. Siinä on hyvä mureus, hento upea maku ja se on helppo valmistaa. Aivan ehdottomasti liha kannattaa ottaa huoneen lämpöön ennen paistamista. Tärkein funktio tähän on se, että kun me sitten paistetaan sen liha, laitetaan se pannulle, niin ei mene kylmä liha pannulle, joka jäähdyttää sen pannun ja laittaa lihan kiehumaan, jolloin me ei saada ruskistettua sitä pihviä. Eli sen takia kannattaa ehdottomasti ottaa liha huoneen lämpöön ennen paistamista. Olkoon kyse sitten ulkofileestä tai sisäfileestä. Maustaminen. Tämä on asia, mistä on tosi monta eri koulukuntaa. Jotkut maustaa pihvin aiemmin, jotkut sen paistamisen jälkeen. Mä teen aina niin, että mä maustan sen ennen paistamista kevyesti sekä paistamisen jälkeen. Ja tää ei paljon muuta vaadi, kun pistetään vähän suolaa tuohon pihvin pinnalle. Ja idea oikeastaan tässä on se, että se suola vähän imeytyy siihen lihaan, jolloin siitä tulee se tasainen läpisuolattu maku. Ja sit pippuria. Ja nää kannattaa maustaa ihan silleen suhteellisen ronskisti. Ei lähdetä ollenkaan jarruttelemaan. Molemmin puolin. Ja mausteitahan voi käyttää sitten ihan oman mielen mukaan. Mä tykkään yleensä aika hillitystä mausteista, mutta jos haluaa vaikka vähän yrttisyyttä, niin hieroo rosmariinia vaikka vähän pintaan. Timjami sopii aivan loistavasti. Ja jos haluaa vaikka vähän potkua, niin miksei vaikka punaista chiliä tilkan öljyn kanssa hierottuna tuohon pintaan. Se antaa kyllä hienoa makua. Mutta siis miten mä maustan pihvin on aina ennen paistoa ja paiston jälkeen. Tämä on hyvä. Pitää itseensä kannustaa. Se on tärkeä oikeasti asia elämässä kaikille teille. Sitten mennään paistamiseen. Ihan ensimmäinen asia oikeastaan työvälineet. Kunnon pannu, missä on mieluummin painoa. Ja se johtuu siitä, että se varaa lämpöä. Jolloin kun me laittaa liha siihen pannulle, niin se ei jäädy saman tien. Suurin ongelma pihvin paistossa on se, että siinä ei uskalleta käyttää tarpeeksi kuumaa pannua, jolla saadaan ruskistettua se pinta. Eli lähdetään semmoisilla keskiasetuksilla, laittaa ehkä kylmäliha pannulle, jonka jälkeen se tuote alkaa olla niin sanotusti jo vähän pilalla. Täältä kuule vähän nuppia kaakkoon, niin siellä alkaa teikäläisilläkin vesi valua kielellä. Paistorasvasta pari juttu. Tosi monet kysyy, että missä paistaa, voissa vai öljyssä ja näin poispäin. Jos on vaikka hyvin marmoroitunut ulkofile, missä on paljon omaa rasvaa, niin se voi laittaa ihan suoraan kuumalle pannulle. Ja se ei tarvii mitään paistorasvaa. Eli se lihassa olema oma rasva, se ruskistuu kyllä siinä pinnalla nätisti. Jos käytetään voita, niin voi lisätään ihan vasta lopussa, koska se antaa sen maun ja mausteen. Mutta me ei haluta, että se voi palaa. Joten aletaan ihan tilkalla öljyä tää paistaminen. Vähän vaan rypsiöljyä, ei vaadi hirveästi. Jotain mietoa öljyä, joka kestää hyvin kuumuutta. Jos tähän vaikka nyt lurauttaisi jotain hienoa extra virgin olive oil juttua, niin se öljy menisi haaskuuseen ja pihvit maistuisi semmoiselle karvaalle palaneelle oliiviöljylle. Eli aina se kallein ei ole paras vaihtoehto. Eli tosi kuuma pannu. Jos haluaa lähteä, mitä mä teen usein, vähän maustaa kikkailemaan, niin voi murskaa jonkun valkosipulin kynnen tonne pihvien sekaan pannulle, joka sitä antaa myös tosi kiva maku. Ja sitä valkosipulia ei ole välttämättä tarkoitus syödä, vaan se, että se myös maustaa. Noin. Sitten otetaan pihvit. N-
Nyt tulee tää nuorelle pihvinpaistajalle tai kokemattomalle pihvinpaistajalle tuttu tunne. Meillä on hieno raaka-aine. Me ollaan jännitetty ehkä viikko, kun me tehdään se hyvä pihvi. Me laitetaan pihvit pannulle. Ja meidän tekisi mieli koko ajan vilkuilla sinne alle ja katsoa, että no onko siellä väriä, miltä ne näyttää. Mutta tärkeintä on se, että annetaan rauhassa pihvien paistua. Koska aina kun se pihvi on irti siitä pannusta, ihan niin kuin mikä vaan tuote, niin se ei ruskistu. Joten maltti on valttia. Oi oi. Nyt on pihvit paistunut ihan rauhassa, ruskistunut, mä en sörkkinyt niitä millään tavalla. Nyt voidaan ne kääntää. Sanoisinko, että ne on paistunut noin 2-3 minuuttia. Eli se on noin 6 minuuttia suunnilleen pihvi, niin silloin se on medium. Ai ai, mikä tuoksu. Ihan törkeä hyvä. Myöskin se, että laittaa pippuria ja se raakaa lihaa, kun sen paistaa, se pippuri vähän paahtuu. Ja siitä tulee ihan mielettömän hieno aromi oikeesti. Nyt on pihvit käännetty ja aletaan puhumaan kypsyysasteista. Tää on oikeastaan se tärkein vaihe, missä havainnoidaan, että minkä kypsyinen sit pihvit sitten tulee. Kun käännetään pihvi, paistaa noin minuuttia risat ja se tuntuu löysältä se pihvi ja sinne ei tule nestepintaa, niin se pihvi on raaka, eli rare. Lämmin sisältä, mutta täysin punertava. Kun paistaa vähän pidempään, lihasneste alkaa nousta sen pihvin pintaan, kuten täältä reunasta vähän nähdään, niin silloin se alkaa olla medium. Ja sitten kun annetaan paistaa oikein kunnolla vaan, siitä eteenpäin niin, että se pihvi hikoilee ihan hulluna, että sieltä tulee paljon nestettä ulos, silloin se on medium plus. Ja sitten kun unohdatte sen pihvi siihen pannulle 10 minuutiksi, niin se on kypsä. Jos tykkää kypsästä lihasta, niin se on ihan ok. Itse mä silloin suosisin ehkä mieluummin jopa ulkofilettä kuin sisäfilettä. Nyt nämä pihvit näyttää aivan loistavan kypsyiseltä, semmoisilta, mistä mä itse tykkäisin tosi paljon. Elikkä nestettä tulee jo pintaan, mut silti ne on meheviä, pehmeitä, lämpimiä sisältä. Jos sisäfileistä puhutaan, niin medium on mun lempikypsyys. Jos puhutaan ulkofileistä, mä tykkään jopa medium plussa kypsyydestä sen takia, että jos siellä lihas on rasvaa, niin se rasva myöskin ehtii sulaa siinä paistoprosessissa. Mut nää on mielipidekysymyksiä. Eli näitä en sano minä, vaan se eka syö, että mistä eniten tykkää. Okei, nyt tehdään skenaario. Teillä on tullut naapurit kylään. Te teette pihvin. Te haluatte pikkusen show-meininkiä näyttää, että kuka täällä oikein määrää ja on kokki kuningas kotona. Niin puhutaan liekityksestä. Pari perusperiaatet liekityksestä. Käytetään vahvaa väkevää alkoholia. Esimerkiksi konjakkiä, brändiä, sopii loistavasti, jopa jaloviina. Sitten on se, että jos teillä on liesituuletin, niin liesituuletin pois päältä. Koska kun se liekki siitä pannulta tulee, niin me ei haluta, että se on siellä rasvasuodattimissa, mitkä luultavasti on ollut pesemättä jo useamman vuoden. Eli sen takia aina liesituuletin pois päältä. Sitten se, että lasketaan pannun lämpöä ihan huomattavasti. Eli ihan tulikuumalle pannulle ei kannata heittää sitä viinaa, koska se haihtuu siitä niin älyttömän nopea, että se ei ehdi syttää. Sen takia pikkusen lämpöä alas. Kun me liekitetään, niin kasvot ei koskaan ole katsomassa niitä pihvejä. Vaan otetaan sinne pieni askel taaksepäin siinä vaiheessa, kun ne liekit tulee. Muuten saattaa olla niin, että ne kulmakarvat on siellä pihvien mausteena. Ei ole toivottava lopputulos. Tullitikkuun pikku liekki. Alkoholia pannulle. Kun alkoholi alkaa vähän höyrystymään, annetaan sille liekki. Se oli 10 pisteen liekitys. Ja se palo aika pitkään oranssilla liekillä. Ja tästä tulee upea aromi tohon lihaan. Nyt jos haluaisin, tähän voisi laittaa vain pienen tilkan vaikka kuohukermaa, jolloin sulla olisi sitten vaikka konjakkipippurikastike valmis. Kun lisäisi vielä vähän pippuri siihen päälle. Eli tää antaa upeata hienoa aromia tolle lihalle. Ai ai, näyttää ihan törkeen hyvältä. Pihvi ei tarvitse mitään suurta vetäytymistä folioon kiapastuna tai mitään muutakaan, vaan se riittää ihan hyvin, että kun on paistettu, niin se lepää siinä pannulla vaikka ilman lämpöä minuutin, niin vetäytyminen on siinä. Tässä vaiheessa, kun pihvit alkaa olla paistettu, valmiina tarjoiluun, laitetaan ihan pieni pintasuola niihin vielä. Vähän tonne, teen tosta vähän kypsemmän ja vähän tänne. Ja tää antaa sen pienen raksahtavan suola kiteen hampaille, mikä mun mielestä pihvin kanssa on aina ihan mahtava. Ja pihvin paisto on oikeesti hemmetin kivaa hommaa, mun on sanottava. Se on semmonen hetki,
Et kukaan muu ei saa häiritä sua. Sä oot vaan sinä ja pihvi. Se on sitä kuuluisaa laatuaikaa. Eli kypsyysasteet. Täällä on medium miinus. Eli nätin punertava tuolta sisältä. Jopa vähän niinku raakaan vivahtava. Me ihan vielä medium. Sitten medium, eli läpi nätin punertava, mutta ei enää kahden verinen. Ja sitten medium plus. Lähes kypsä. Pientä vielä punaista väriä löytyy sieltä sisältä. Ja sitten jos haluaa kypsäksi, niin tosiaan antaa olla pannulla vähän pidempään, niin sitten se on kypsä. Ja makuasioita kaikki, mistä kypsyydestä tykkää. Itsellä on se oikeastaan, että medium on sisäfilepihveissä oma lemppari. Ja sitten taas ulkofilepihveissä tykkää enemmänkin medium plussasta. Jokaisen oma asia. Ja mä kaikille sanon, että kannattaa kokeilla. Hankkikaa ensinnäkin hyvä liha. Muistakaa temperoida se. Eli tuoda huoneen lämpöön. Maustakaa oman mielikuvituksen mukaan ennen paistoa, paiston jälkeen ja käyttäkää hyviä työvälineitä. Mitään muuta se ei oikeastaan vaadi. Nyt jokainen pystyy onnistumaan kunnon pihvinpaistossa.